asukkaita edelleen varovaisuuteen puhelimessa tehtävien sähkötarjousten kanssa. Maanpuolustustahto ja itsensä haastaminen vetää ajat sitten asepalveluksensa päättäneitä Haminan reserviukseerikouluun. Puolustusvoimat saa halukkaista osaavaa reserviä esikuntaansa. Eero Mäntymaa jatkaa. Reserviukseerikoulun oppilaat myöhivät asemiin. Vihollinen otetaan vastaan niin kuin on ennalta harjoiteltu. Asepalveluksensa päättänyt ei haikaile takaisin metsien lykyään. Mutta on myös sellaisia kuin Jorma Miettinen, joka keski-ikän kypsyydessä päätti kouluttautua upseeriksi. Maanpuolustus on ollut sillä harrastuksella. No, miten mä